Me ollaan nyt Espoonlahdessa. Tässä meillä on asunto-osakeyhtiö Pilvilaiva, jossa on 2 taloa, ja sitten naapuriyhtiö Sinitaivas, jossa on lähes identtiset 2 taloa. Kummassakin on eristi rapattu julkisivu. Tässä on alusta pitäen ollut vähän ongelmia tuon rappauspinnan kunnon kanssa. Sitä on korjailtu vähän enemmän tai vähemmän alusta pitäen, ja päätettiin sitten tehdä kuntoselvitys tuolle julkisivulle, ja siitä se on lähtenyt liikkeelle. Siinä tultiin mukaan, kun taloyhtiö lähti harkitsemaan erilaisia korjausvaihtoehtoja tai julkisivukorjaukseen. Ja siinä sitten tuli paikkarappauksen vaihtoehto, tuli Storeno-järjestelmä ja tuli niin kuin tuulettuvat levyrappausjärjestelmät sit siinä vaiheessa esille. Ollaan koko hankkeen ajan oltu projektipäällikkönä, eli ohjaamassa sekä suunnittelua, rakennuttamista ja toteutusvaiheessa. Ja toteutusvaiheessa ollaan oltu vielä valvojanakin mukana. Ja tässä taloyhtiön kanssa keskusteltiin todellakin näistä vaihtoehdoista ja sitten nähtiin, että Storeno-järjestelmä on kustannusteknisesti ja rakennusfysikaalisesti se paras vaihtoehto. Storeno-järjestelmän merkittävimpiä etuja on se, että vanhaa rappausta ei tarvitse lähteä purkaa, milloin tämä korjaustapa on asukkaille myöskin hyvin miellyttävä. Itse tämä korjauslevy on valmistettu kierrätysmateriaalista ja se on hyvin kevyt. Ja järjestelmän rakennepaksuus on hyvin ohut, milloin se ei aiheuta myöskään merkittäviä muutoksia esimerkiksi rakenteen ulkomitan kasvussa tai detaliikassa. Susteralla on myös tutkittu hiilijalanjälkeä yhdessä Ston kanssa sitten, minkälaista hiilijalanjälkeä se olisi tuonut, jos me oltaisiin lähdetty purkamaan se koko kuori, ulkokuori tai eristerappauskerros ja eristeet siellä. Eli tällä myös on niin kuin hiilijalanjälkeen laskeva tai lopputulos tässä hankkeessa. Ero siihen alkuperäiseen on aivan valtava, että me ollaan kyllä todella tyytyväisiä tähän, miltä talot nyt näyttää. Mutta tietysti ehkä vielä tärkeämpää on sitten rakenteellinen puoli, eli ajatellaan, että tämä on teknisesti niin paljon parempi tämä rakenne, että saadaan lisää käyttöikää julkisivulle. Yhteistyö näiden muiden osapuolien kanssa on sujunut tosi hyvin, että mun mielestä niin kun sieltä löytyy erittäin hyvä asiantuntemus tähän nimenomaan eristerappaukseen liittyen, ja täytyy sanoa, että aika hyvin tämä on mennyt, että ollaan kyllä todella tyytyväisiä.